pistäkää vaikka kännykkänumero isolle lapulle ylös sitten ja tota niin, että jos on veikkaat kiinnostunut ja useampia varmasti riittää. Millainen nainen saa sun pää kääntymään? No siihen mulla ei ole ikinä ollut mikään semmoista selkeää kategoriaa, että välillä on niinku ihan erityyppiset, välillä pitkät, välillä lyhyet, välillä tummat, välillä vaaleet, välillä ties mitä, että se on jotenkin semmoinen, ehkä se on katseessa tai jossain hymyssä tai luonteessa semmoinen, mikä sitten se viimeisen touchin tuo siihen. Hei, tuosta festarin kojusta tuli mieleen, että jos sun pitäisi pistää täällä festarin tommonen myyntikoju pystyyn, niin mitä sä myisit siellä kojussa? Jaa, mitähän mä siellä myisin? Kyllä mä ehkä tommonen niinku makkara vetää puoleensa, mutta mä toisin niinku tamperelaisena totta kai musta makkara olisi niinku se pääasiallinen tuote. No niin, toi on loistava, kyllä. Milloin sä oot viimeksi syönyt mustaa makkaraa muuten? Toissa viikolla. Laukontorilla Tampereella vai? Tammelantorilla Tampereella. Ai, ihana juttu. Hei, mä oon pakko kysyä tosta, tamperelaiset miehet, pojat, rokkarit, meikkaa tosi paljon. Sulla nyt, mä katson sua, niin sulla ei oo mitään. Ei oo kajali, ei oo ripsari, mutta kyllä mä oon ainakin sun musavideolta pongannut. Sullakin on ollut aika vahvaa silmämeikkiä, niin miten tää, onko sä vähentänyt tää meikkaaminen sitä vuosien varrella? Oohan se vähän tässä jäänyt, niin sanotusti, mutta tota, kyllähän sitä edelleen musavideoihin ja kuviin joutuu vähän jotain pakkelia laittamaan, että näyttää suht ihmiseltä. Ei ole Photoshopille niin paljon tekemistä, mutta tota, ei ole kyllä nykyään meidän niinku tämmöiseen perushommaan ei enää. Meikit kuuluu, että se oli aikansa ja nyt ollaan sen verran vanhoja, ettei enää jakseta. Keneltä sä sitten otit niitä meikkivinkkejä, tai jos nyt pitää musavideo, totta kai siellä on maskaret sun muut, mutta onko se sitten äiti vai tyttöystävä, kenen meikkipussille on mennyt ja kuka niitä asioita opettanut? No ei varmaan opettanut kyllä kukaan, mutta tälle virheitten kautta oppii. Ensin työntää naaman täyteen mustaa, niin huomaa, että vähän vähemmän ja siitä sitten pikkuhiljaa. Mikä sinä oikeasti oot siellä Tampereella niin kuin monet pojat meikkaa? Mun mielestä on tietenkin semmoinen kuva, että siellä on niin kuin tämä meikkausbuumi kovimmillaan. No kyllähän siellä niin kuin oli silloin, kun näitä oli enemmän. En mä tiedä, meikkaako nykyään enää oikein kukaan näistä, jotka ennen meikkasi, uniklubit ja negatiivit ja tällaiset, niin en tiedä, meikkaako enää kukaan. Mutta tota, en tiedä, siellä on edelleen kyllä löytyy niitä tosi rokkarin näköisiä hahmoja, jotka siellä hilluu pitkin poikin kaupunkia. Et siellä on joku, se on se, kun Tampere on niin rock-kaupunki, että makkarakin on mustaa. Että se siinä on. Onko teillä mitään käsitystä, että mistä tämä on aloperin lähtenyt, koska niinku porirokia on ollut se meikkaamisen kehto. Tampereella on ollut poperat sun muut silloin, juiset, niin ne ei ole meikannut. Siellä on ollut dingoa Porissa ja on ollut kaiken näköistä. Niin onko mitään käsitystä, miten tämä on sitten ajautunut Tampereelle? Mistä se on lähtenyt se homma? Kuka siellä on eka rohkeasti pystynyt vetämään kajalit silmiä ja lähtenyt ulos? No sitä en kyllä osaa sanoa, kuka se on eka tamperelainen, joka sitä on tehnyt. Mutta varmaan ne esikuvat on siinä 80-luvun rokissa ollut, mistä ne meikit on aikanaan tullut mukaan, mutta hei, minne sä veisit mut Tampereella? Jos saisit valita ihan minkä tahansa ihanan juhannuspaikan, niin minne sä veisit mut? Tai sit se juhannusheila, niin ei mua tarvi välttämättä viedä. Varmaan ehkä sinne Pispalaan. Siellä on semmonen Pispalan juhannustapahtumankin ja siellä on semmoista lämminhenkistä fiilistä ja Pispala muutenkin puutalin on semmoista niin kuin, siinä on semmoista tiettyä romantiikkaa. Ei, mun pakko myöskin kysyä tosta sun tyyli. Sä oot ihan supertyylikkään näköinen, tommoset mustat maiharityyppiset housut, tommonen ihanat harmaat farkut, paksuu rannekello, mustaa vyötä, tommonen ihana neuletakki tossa päällä. Niin mistä sun Ai että. Ai no oikeesti, näytät ihan superhyvältä. Niin mistä toi sun tyyli koostuu? Niinku stylaat sä itse ja samatin myöskin niinku lavalla, vaihtuuko se tyyli sitten tästä sit taas? No ihan kyllä itse otan ja laitan, mikä on puhtaana ja silleen ei oo tuota sinappia rinnuksilla, niin sellaiset vaatteet vaan päälle. Ja kyllä lavalle laittaa sitten vähän eri vaatetta päälle. Teidän keikka alkaa sitten olla Himmoslava 14.30. Se tulee spiikkaamaan Toni, Minna ja Dennis. Niin miten Loveksin teon sä spiikkaisit teidät sisälle? Maailman 8. ihme Loveks seuraavaksi lavalla. Olkaa hyvä. The Voice juhannus live.